Miten luetaan biotieteellinen tai biolääketieteellinen tutkimusartikkeli? Otetaan esimerkiksi meidän uusin tutkimuksemme, jossa selvitimme, miten emon mikrobisto vaikuttaa sikiön kehitykseen. Tämä on tyypillinen biotieteellinen alkuperäisjulkaisu, jossa siis kerrotaan yhdestä tutkimuksesta ja sen tuloksista. Vilkaistaan ensin, mitä tällainen tieteellinen artikkeli sisältää. Tässä on tämän artikkelin etusivu, jossa on isolla artikkelin otsikko, joka kertoo lyhyesti, mikä tässä oli homman nimi. Sen alla on lista tekijöistä. Biolääketieteessä on tapana, että listalle ensimmäiseksi merkitään ne tutkijat, jotka paiskivat eniten hommia tässä tutkimuksessa. Usein se on joku nuorehko tutkija. Viimeiseksi listalle merkitään tutkimuksen johtajat. Etusivulla tai artikkelin lopussa kerrotaan myös, missä tutkimuslaitoksessa kukakin työskenteli. Tässä on myös linkit tutkijoiden tieteellisiin OrgID-profiileihin ja sähköpostiosoite, jonka kautta voi tarvittaessa ottaa yhteyttä. Sitten tulee abstrakti, eli tiivistelmä tutkimuksesta, sen tuloksista ja tutkijoiden tekemistä johtopäätöksistä. Etusivulla on myös tieto siitä, missä tieteellisessä lehdessä artikkeli julkaistiin ja milloin, eli kuinka tuoretta tutkimusta se on. Sitten kun lähdetään tästä eteenpäin, niin tulee tausta tai johdanto, jossa kerrotaan lukijalle tosiaan tutkimuksen taustaa ja mikä sen tarkoitus oli. Monissa lehdissä sitten sen jälkeen seuraavana on tarkka selostus käytetyistä tutkimusmenetelmistä, mutta tässä lehdessä se on sitten lopussa, niin palataan siihen siellä kohtaa. Sitten tulee artikkelin oikeastaan tärkein osa, eli tutkimuksen tulokset. Siihen kuuluu usein paljon taulukoita ja kuvaajia, niin kuin tässäkin tapauksessa. Sitten tulee pohdinta tai diskussio, jossa tutkijat pohtivat tutkimustulostensa merkitystä. Tämä on kiinnostava osio, mutta täytyy muistaa, että se on tutkijoiden omaa tulkintaa tuloksista. Ei siis pelkkää puhdasta dataa ja faktaa, toisin kuin tulososio periaatteessa on. Diskussion jälkeen voi olla vielä tämmöinen erillinen johtopäätökset tai konkluusiot osio, eli tutkimuksen tärkeimmät johtopäätökset vielä tiivistetty. Tässä lehdessä on sitten lopuksi tutkimusmenetelmät, jotka on tarkoitus kuvata niin tarkasti, että toinen alan tutkija voisi niiden perusteella toistaa tutkimuksen. Täällä ihan lopussa on sitten vielä muutakin sälää, esimerkiksi selitykset käytetyistä lyhenteistä, linkki liitetiedostoihin, jossa voi olla vaikkapa lisää kuvia ja taulukoita tai vielä tarkempaa selostusta menetelmistä, jotka eivät mahtuneet tähän varsinaiseen artikkeliin. Sitten täällä on selostus kunkin tutkijan tehtävistä ja rooleista tässä tutkimuksessa. Kiitoksia yhteistyökumppaneille, selostus tutkimuksen rahoittajista, linkkejä tutkimuksessa tuotettuun tämmöiseen isompaan dataan, joka on tallennettu tieteellisiin tietokantoihin, tutkimuseettisiä lausuntoja ja niin edelleen. Tuossa on myös vielä ne tekijöiden työpaikat, tutkimuslaitokset. Ja sitten ihan lopussa kirjallisuusluettelo, johon on merkattu kaikki ne lähteet, joihin tässä tutkimusartikkelin tekstissä viitataan. No miten tällaista tutkimusartikkelia kannattaa lähteä lukemaan? Se riippuu tietysti siitäkin, mihin tarkoitukseen sitä lue. Mutta ensin kannattaa joka tapauksessa lukea se tiivistelmä, eli abstrakti, täältä alusta.
Siitä näet suurin piirtein, onko tämä tutkimus sinulle käyttökelpoinen ja hyödyllinen ja kannattaako jatkaa lukemista tarkemmin. Sitten voi vaikkapa kelata vielä sinne loppupuolelle ja katsoa vähän tarkemmin tekijöiden omat johtopäätökset. Ja jos vieläkin vaikuttaa kiinnostavalta, niin on hauska lukea tarkemmin tämä diskussio, koska siinä tutkijat arvioivat tutkimustulosten merkitystä ja suhteuttavat sitä aikaisempaan tutkimukseen. Tässä se olikin aika pitkä. Mutta jos tätä tutkimusta ja artikkelia haluaa ihan tosissaan ruotia ja käyttää vaikka omassa tutkielmassa, täytyy kuitenkin käydä itse läpi tulokset ja myöskin menetelmiä ja arvioida, onko tulokset luotettavia ja tutkijoiden päätelmät perusteltuja. Usein iso osa tuloksista on esitetty erilaisina taulukoina ja kuvaajina. Ja niitä lukiessahan täytyy varmistaa, että ymmärrät lukujen merkityksen ja mitä esimerkiksi kuvaajien akselit tarkoittavat ja millaisilla tilastollisilla menetelmillä ne on tuotettu. Joskus tosin tuo statistiikka voi olla sen verran mutkikasta, että lukija saattaa jäädä hiukan pinnallisen käsityksen varaan. Hyvin usein tuloksista esitetään p-arvoja, adjustoituja p-arvoja tai q-arvoja. Niiden perusteella voi osaltaan arvioida tulosten luotettavuutta. Jos vaikkapa sanotaan, että tutkimuksessa vertailut ryhmät erosivat p-arvolla alle 0,05, on tilastolaskennallisesti olemassa 5% mahdollisuus, että se ero olikin vain sattumaa. Usein tätä pidetään suht luotettavan havainnon rajan. Adjustoitu p-arvo tai q-arvo tarkoittaa, että on lisäksi huomioitu, kuinka monta mahdollista eroa ryhmien välillä tutkimuksessa tarkasteltiin. Jos vaikkapa mitattiin 20 000 geenin aktiivisuudet, niistä joku luultavasti näyttää jo ihan sattumaltakin eroavan ryhmien välillä. Se menetelmäosio on usein aika tekninen ja yksityiskohtainen ja aukeaa ehkä lähinnä alan asiantuntijalle, joka tuntee näitä menetelmiä itsekin ainakin jonkin verran. Mutta jos tutkimuksen laatua haluaa arvioida perusteellisesti, niin se täytyy syynätä. Ja se on myös kiinnostavaa, jos haluaa itse tehdä jonkun vastaavan tutkimuksen ja voi saada siihen ideoita. Siellä kerrotaan esimerkiksi, miten koe-eläimiä hoidettiin, jos semmoisia tutkimuksissa käytettiin, miten näytteet kerättiin, miten niitä sitten käsiteltiin ja tutkittiin laboratoriossa. Mainitaan tarkkaan, että mistä tutkimuksessa käytetyt laitteet ja tarvikkeet hommattiin, jotta toiset tutkijat voivat halutessaan tehdä se ihan samoilla vehkeillä. Sitten kerrotaan, miten datat analysoitiin ja miten tilastolliset laskelmat tehtiin. Nykyisin biotieteessä käytetään usein semmoista ohjelmointikieltä kuin R, ja niissä käytetyt koodit sitten jaetaan myös, koska sitten näkee ihan täsmälleen, miten laskelmat on tehty ja voi halutessaan aika helposti toistaa. Tässä tämmöinen nopea johdattelu siihen, miten tämmöistä tyypillistä biotieteellistä tai biolääketieteellistä artikkelia voi lukea.